Ei ole mitään. Samoin tuo luoksetaistelu, hyvän tahtoinen luoksetaistava avu, plus 3, ei ole mitään ongelmaa. Sitten kovuuspehmeys, no siellä tuo haalari on sen erikoiskoe, niin selvästihän se niinku muisti ja sillä vähän niinku selkä taettu säkää laskeutui, kun se meni sitten toisen kerran siitä ohi. Ja sittenhän se kun tuli taaksepäin ja kun kyykkyyn meni, niin sitten otti heti kontaktin siihen. Että sen verran se muistelee niitä, mutta ei se ole, se on +1, että plussalla pysyy, että hieman pehmeä sanamuoto. Ja ehkä hyvä, että siinä on sen verran pehmeä, että ei tarvii halkopilla viedä kouluun. Kyllä, se on ihan todettu jo aikaisemmin. Niin, sitten nuo temperamentti, sen väistöjen suunta, väistöjen nopeus, pitkuus, kaikkea tämmöistä siinä katsotaan temperamenttiin, niin kun se lähtee, niin se on ihan puhas vilikas sen olemus. Ja oikeastaan sen ihan tämmöinen normaali yleissilmäys tässä, mitä se esittää meille, niin se on semmoisen puhtaan vilikkaan koiran. On se arvo. Sitten nuo hermot, se on plussalla, +1, hieman rauhaton on se sanamuoto. Ja se niin kun otti vähän painetta tässä testiaikana, sillä rupesi tuo läähätys lisääntymään. Ja sitten tuo pimeässä huoneessa se ei pystynyt enää kassaamaan itseensä siinä, että sillä meni vähän lukko siinä. Mutta plussalla se pystyy testin menemään läpi ihan puhtaasti. Sitten taisteluhalu, se on sen moottori. Sieltä löytyy sitten, siinä on dominanssia mukana, mutta myös se haluaa, että se nauttii hampaattensa käytöstä, se nauttii taistelusta. Tuossa oli hyvä esimerkki tuo kelekka. Siinä lähellä, se oli melko kovaa, kelekka tuli vastaan, niin se vielä sinne haastoi sitä kelekkaa, mutta sitten niin pikkusen väisti ja sitten se palautuminen taas kesti, siellä se hieman pehmeyttä, niin se kestää sen tähän. Mutta se taistelulla tarjoaa joka paikka, sitä on niin paljon sillä sitä taistelua, että se joka paikka yrittää ratkaista sillä taistelulla. Ja se nauttii siitä. Että se on semmoinen, minä tykkään henkilökohtaisesti siitä, että sitä pitää ollakin. Mutta että siellä on jossain vaiheessa sitä voi olla, että sitä on liikaa ja sitten sitä käytetään väärin ja se koituu tuolle niin kuin huonoksi. Mutta tässä tapauksessa se on hyvä, se on +3 suuri. Puolustushalu, pienintä mahdollista laumaa kohteita kohti työtäkään. Se esitti +3 kohtuullinen ja hillitty. Se oli eessä, otti vastaan. Ei se ollut semmoinen, ei se mikään raivoon noussut, mutta että varmasti jos sitä haluaa vielä syöttää sieltä lisää, niin sittenhän se tulee reippaammin vielä, mutta nyt se on +3 kohtuullinen ja hillitty. Selvä halu on puolustaa. Sitten tuo terävyys, se oli tuon pimeähuoneen jälkeen ja se vähän meni lukkoon tuolla pimeässä. Mä melkein veikkaisin, että jos olisi testin alkupuolella otettu tuo seinä, niin sieltä olisi tullut enempi. Nyt se ei lähtenyt nousemaan vastaan, kun ihminen käyttäytyy uhkaavasti sitä kohtaan, niin se niin kuin alistui melkein. Mutta se on plussalla, se on rehellinen. Senkin jälkeen, vaikka minä uhkasin, minä vaan panin piiskan pois ja menin, niin se oli heti, että ollaan kavereita. Että se on tervepäinen ja reilu. Ja se arvosana on pieni, ilman jäljellä jäävä hyökkäyshalua. Sitten tuo toimintakyky, koiran rohkeus, se tuli tuossa kelekalla esiin. Se vähän kestää se palautuminen, eli se pikkuinen pelkotila ja sitten se kontaktiotto. Ja pimeissä huoneissa sitten se liikkuminen ja kaikenlainen nenänkäyttö on sitä toimintakykyä. Mutta se nyt jää sitten, kelekka oli ihan ok, kohtuullinen, plussalla ollaan kuitenkin, +1 on se arvosana, mutta ei sen enempää. Ja miinuksiahan täällä ei ole ja 182 pistettä. Kiitos.